Minun nimeni on Jöran Tylli ja toimin Tyllis Oy Ab:n toimitusjohtajana ja ollaan oltu Hiabin jälleenmyyjä vuodesta 1989. Aina asiakkaan lähellä ja aina läsnä ja saatavilla ja aina pystytään toimimaan suoraan asiakkaan ja Hiabin välillä ja saadaan vietyä terveisiä aina tehtaalle eteenpäin, mikäli on tarvetta. Olen Martin Tylli. Työskentelen täällä Tylliksellä Hiabin partnerilla ja toimin täällä työnjohtajana. Joo, eli Tyllis on perustettu vuonna 1956. Se oli mun isoisä ja hänen veli, joka perusti sen. Joo, eli silloin Tyllis perustettiin, niin oltiin Kokkolan kaupungin toisella puolella. Ja nyt silloin 90-luvulla siirretty tänne näihin uusiin tiloihin. Ja meillä on tällä hetkellä on noin 50 työntekijää ja meidän laitteet toimitetaan ja myydään Suomeen, Ruotsiin, Norjaan ja Islantiin tällä hetkellä. Tuossa tehtiin joskus 90-luvun loppupuolella tai 2000-luvun alkupuolella, en muista, niin me valmistettiin Ruotsin Hiabille esittelyauto ja se sitten meni tuonne Malagan maailmannäyttelyyn niin Hiabin tilaisuuteen, niin se oli kyllä mukava nähdä. Sinne asti päätyi.